Hei, minä olen Heikki Pyhäjoen kirjastosta ja luen teille kirjoittamani kirjan Marjoja ja kukkia, jonka on kuvittanut Milka Metsäpolku. Jaana ja Liina lähtivät kotoa ja menivät metsään. Liina poimi marjoja, Jaana poimi kukkia. Päivä oli jo vaihtumassa illaksi, mutta kodit eivät olleet vielä täynnä. Jaana huomasi puun oksalla pikkulinnun. Se oli peukaloinen. Peukaloinen sanoi Jaanalle, tule tänne. Jaana lähti kävelemään ja aurinko jäi hänen selkänsä taakse. Jaana tuli sen puun juurelle, jossa lintu istui. Siellä kasvoi metsätähtiä. Kun Jaana oli poiminut muutaman kukan, lennähti peukaloinen eteenpäin toisen puun oksalle. Ja sieltä löytyi tähtitalvikkeja. Peukaloinen jatkoi matkaa ja Jaana seurasi, kunnes huomasi olevansa pienellä aukiolla. Mutta siellä ei kasvanut yhtään kukkaa. Miksi toit minut tänne, Jaana kysyi. En osaa sanoa. Minähän olen vain pieni lintu, peukaloinen vastasi. Jaana katseli ympärilleen. Missä minun siskoni on? En osaa sanoa. Minähän olen vain pieni lintu, peukaloinen vastasi taas ja lennähti. Jaana kääntyi ja lähti sinne suuntaan, mistä aurinko paistoi. Hän näki maassa vanhan männyn juurella liinan korin. Hiiret olivat kurottuneet syömään sieltä marjoja, mutta liinaa ei näkynyt missään. Oletko nähnyt siskoani? Jaana kysyi kissapöllöltä, joka istui honkapuun oksalla ja katseli unisena Jaanaa. Hän on tuossa, sanoi pöllö ja osoitti siivellään alas. Ja siinä liina nukkui puun takana. Pehmeässä sammalikossa. Pajulintu oli tehnyt pesän liinan hiuksiin ja torkkui pää siiven alla. Jaana nosti linnun varovasti kukkakoriin jatkamaan uniaan. Herää, liina sanoi Jaanalle ja liina heräsi. Mennään kotiin, Jaana sanoi. He jättivät korit siihen metsän matolle ja lähtivät kävelemään kotia kohti. Otetaan ensi kerralla äiti mukaan, Liina sanoi. Otetaan vaan. Sen pituinen se.